Sattuukohan kukaan muistamaan, minkä tähden me tässä istutaan? Jaa, mutta tämähän on baari. Jospa minä tilaan saman tien toisen kierroksen. Sattuukohan kukaan muistamaan, minkä tähden me tässä oikein istutaan? Jaa, mutta tämähän on baari. Jospa minä tilaan saman tien toisen kierroksen. Sattuukohan kukaan muistamaan, minkä tähden me tässä oikein istutaan? Jaa, mutta tämähän on baari. Jaa, jospa minä tilaan saman tien toisen kierroksen. Jaa, mutta tämähän on baari. Niin. Jospa minä tilaisin, mitäs me, 3 leijonan viskiä. Eiköhän herrat ole ottanut jo ihan tarpeeksi. Kuinkahan paljon me olemme mahtaneet nauttia? Minun laskujen mukaan 16. Hotelli heiluu, pojat. Pitää lumia.